Oikein mahtavaa päivää ja tervetuloa uuteen videoon. Ja kattokaa. Räisälä on takaisin. Mitä äijälle tapahtui, kun et ollut Friba-kentillä pitkä aika? Oikein nilkka. Joo. Murtui. Jalkapallossa. Jalkaboolsissa. Eli äijä ei päässyt pari kuukautta heittelemään ja nyt ei sitten tullut tänne talvisiin Siekkilän maisemiin heittelemään. Ja tänään kuvaillaan tällainen perus kierros Rudin kanssa. Tuloskierros. 2-1:llä ja meikä vie. Äijä kyllä laantuttelee senseitä joka väylään. Ei oikeesti. En mä semmosia. Mutta mulla olisi sulle uusi kiekkorudi. Joo joo. Äijä on takas täällä ja näin niinku pikku myöhäinen joululahja, niin äijän pitkään haluama kiekko, eli Drew Gibsonin jokeri. Ole hyvä. Hei. Nyt jos ette ole vielä tehnyt, niin tilatkaa eikin. Tää on ilmiömäinen äijä. Kiitoksia. Tosiaan tilailkaa se kanava, koska 3000 tilaa kun tulee täyteen, niin mä lupaan tähän jonkun hullun giveawayn. Giveaway. Niin sellaista tosiaan tiedossa ja ole hyvä vaan, Rudi. Kiitos Eero. Lähetään kiessille ja tsiikaille, minkälainen lätty toikin on. Tulee varmaan käyttöön. Kyllä, varmasti tulee Siekkilässä käyttöön. Lähetään kierrokselle. No niin, Rudin ensimmäinen heitto. Väylällä 1. Korjan siellä. FDL. Milli. Oho. No. Annoit ainakin sitä ilmaa. No, se on vaari. Miinus 13 astetta pakkasta, niin lähdetään heittää alivokaalla. Todella alivokaalla pireen happilla. Tää on kunnon hysse. Kyllähän sinne se onnistui ihan hyvin. Nännille meni. Korjelle sellainen 30 metriä. No, pikku putin jätti. Kyllä Rudi naulaa. Hänellä on anteroa. No, baari. Nice. Kakkosväylä uudella jokerilla. Onko hyvä? Menee! Sitten kun se stallaa. Eikö se oo Ines? Osu se puu. Niin, eli on Ines. Niin. No, se on ihan kympis. Putiilla. On. Siellä on dinko. Alas. On Ines. Just. Hän oli Ineksissä juuri ja juuri. Nice Pirtie! Yes, Eki! Yes! Nice! Lefty. Star frame! Lefti, mutta jäi. Joo, ei haittaa midi. Kolmas väylä. On se putilla. Varmaan niinku jossain 12 tuolla sivussa. Mikä on tiukka? Oh. Talvi teho, niin lähdetään uudella anaksilla. On meinaa kermanen. No se on vissiin millis. Nice. Kiva heitto, Eero. Hyvä kiekko ja kohtalainen heittäjä. Rudilla tässä tällainen 14 metrinen Sputnikko. Mene! Ui, ku oli hyvä näköinen. Hyvä putti. Kiva birdi, hei. On se, yes. On se hyvä. Tulee vähän aksit eteen, mutta sinne se meni. On se putilla. Vähän huono.
Hei. Lahdesta ostettu Fribastorilta Sergei Antti. Sir John. Omar. Juu. Mene. Huhuhu! Mikä heitto, come on, nice. Ja sieltä kalkkunaa. Come on, talvikalkkunat maistuu aina. On se mestari. Mulla on tossa nyt. Tossa nyt ei paljon tarvitse tehdä mitään. Gimi. Oho. Nyt meni kyllä mestari. Se on bogi. Kyllä taas throw in ine. Juu. Kiva kiekko. MD tuo. Tuo. No, ei se nyt pahin mahdollinen ole. Ei oo autis kuitenkaan. No. Dodi, sitten. Millä lähet heittämään? Rockets 300 metriä. Tuonne noin. Jos täysillä pääsis krässaamaan mettään. Metän läpi on aika hyvä mennä. Ei kyllä mennä metään läpi, mutta kyllä se on pelipaikalle varmaan menee. Samaan paikkaan kuin viime. Näin. Aika hyvin napsastit siihen, että olet kuitenkin putilla. Siitä laitetaan ihan. Lähdetään heittää kunnon flippiä tota tälle ja voidaan päästä tosta metään läpi. Ei kyllä mennä metään läpi, mutta... En tiedä slaidasko putille. Saat tehdä sen metäälle silleen, että joutuu ottaa paarin siitä vaan. Vähän matala. Shout out Kevin Jones. Joo. Ui, kun oli hyvä! Linjassa ei ole nyt nää pidemmätkin putit. Hyviä putteja. Tässä ollaan. Korille on 5 metriä, mutta tällainen helvetillinen aita eessä. Voitaan sellaista kivaa. Semmonen Calvin Heinpuri semmonen juttu. Mä en nyt ihan mennä sinne. Se oli sellainen Calvin Heinpurin juttu vähän huonompana. Kato kun toinen menee. No, ei mene. Laite osuu. Me tosiaan jätettiin nyt heittämättä nuo kaksi väylää tosta. Eli 7 ja 8, koska ne on sellaista hirveätä lumia. Lumi kinosta vaan tai hanke, että sinne hävii kiekot helposti ja tultiin tähän ysille suoraan. Niin joo. Eihän siinä. Otettiin ja tai laitettiin molempia paarit, niin ei se muuta mitenkään tulosta. Eiks näin? Joo. Piti kaivaa leveä rimmistä, että joo, kyllä talvella voi kaivaa mitä vaan. Vaikka persettä. Paari vissi. Lähetäis heittää tätä ihanaa revohtia. Ihan vitu ihana shankki. Ai hetkä tolle. Ei saatana. Sattuu muuten vähän sormi. Joku 14 sitä pakkasta ja tekosyyt. Jääkö se mihin? Tippu se on tossa. Tuolla noin. Vittu kai zoomannut kun toinen hanska kädessä. No on se nyt kympin putilla. Oho. Hyvä runi. Kiva oli yritys. Löysin tuntemaan. No joo, mutta ei se nyt ihan huonommasta päästä ollut. Kuitenkin tässä matka on sellainen 15 metriä. Käsi väärään jäätetä.
Onko se viis? On se varmaan. Lähdemme heittämään tällä pikkukupudingin. On korkea. Se on hyvä. Se on varmaan aika hyvä. Oh. Sinne se meni. Jonnein tonnein menin. Siinä on mies itse. Ei. On hyvä nimi. Kui vittu täällä on lunta. Kyllä puttaa sisäelimiin sieltä. Elime. Tää takaisin pelissä. Oh. Ottaa sen liidi. Liidarnar. Toinen holari tällä. Jep. Nyt eka holari video. Alas. Ei. Se oli ihan hyvä. Inski. Vähän matalempi tai leveämpi linja, niin olisi ollut bendö. Jokeri, pokeri, box. Box. Mille ne muulian? Missä vakaus? Jossain. Nice. Päätään sata työstä väylää 12 senseillä, jotta meitsi on -3 ja Rudi -2 otettiin böröt tuohon äsken. No, eikä tos baari. Show me. Tiktak. Independent. No. Onko se millissä vain? Saatko sisään? Oe. Laitetaan alle. Alle. Hei! Kori. Hei! Epäreilua. Hei vittu. Hei vittu. Otti vähän lunta tuolta. Otti on ihan... On se longiputten. Ihmiskymppi. Ei ollut kaukana. Nice! Hän on täällä tänään, Rudi Väisoki. No niin, Rudi johtaa tuloksella -4 ja mä oon -3. Ollaan väärällä 14. Oli vähän liian korkea. Vähän. Vittu ihan oikeesti joku oksa vei kokonaan siltä ton linjan. Räiskälle. Go. No aika kiva, kun se putilla. Meipä alu. Ja jatkuu. Jep. Oho. No sieltä ei kyllä jatku vittu mikään. Hei tähän vähän paremmin. Koisetaan. Tossa nyt se kiekko. Siinä on tää poika. Wow. Me. Taso ois olla monet -3 ja heitetään tommoset kiekkoa tonne ilmoihin. Uh-huh.
noin pelataan varma paari talvella. Dodi. Korille. Jokeen. Nice. Nyt kävi nuorelle pojalle köpsästi. Tässä ollaan vailla apua. Mutta hei. Se oli hyvä. Wow. Ei oo mikään. Ui. Mahalli. Mä itse käyn ostele täällä omat rujuuni. Perse! Mites tosta? Noe. Hyi helvetti. Vittu vähän ihan. Ei se tullu niin huono, vaikka se oli ihan paska. Lurpa. Heitä. Oho. Väisän moguli. Mä tuun täältä vielä. Niin niin. Ei se kaukana ollu. Ei se. Ihan vuotta tolleen. Tää ei tarkennu, mutta... Hyvä, hyvä tarkka ampuja ole. Se oli. Birdi. Nostahan sielläkin siitä nyt sitten kotiin. Se on siinä. Nossa. Vitun varma. Ei! No, pitkällä putilla. Se on muuten. Mandomissi. Oho. Vittu se lipes saa. Ai ai! Oho. Mä osaan putata. Ei se mitään. Aaro! Tilanteita. Nyt tulee halaan. Nekin johtaa yhdelle, niin pakko ottaa. Vitun puu! Hei! Drop Jone. Ja tuli Väisänen tuttu yhdistelmä. Olipa löy. Mies menee isoon liidiin. Yes! Ei. Tää melkeinpä tekee sen, että äijä on master. Saatana. Moro! Hei, koirapentu! Takas sieltä vittu. Miks sä flippaa? Vittu mikä lantaa ja heitit sä vissiin putterin. Meni tänne kesäkoriin. No, en mä sitä kysyn. Ei. Onpas mukavan näköinen mies. Hän ottaa 4 joho. Joo. Se on siinä. Eero pitäis ottaa plus 4, niin oltais tasois. Hoitu. Mitähän nyt? No eipä tällä heitu. Ei sinne. Jossa. Ei sinne. Mikä lopeta. Ei vituussa vaan. Nä näin! Nämit niplattelee! Paari. Paari niplattelee.
Moro! Moi! Miten sanoisit, että oot kiraa? Ilman, että sanot, että oot kiraa. No siis alku oli ihan hyvää, mutta... No niin, tää oli tällainen video tällä kertaa. Talvinen tuloskierros. Ensimmäinen kunnon tuloskierros tänä vuonna. Ja mitä mietteitä, Rudi Väisenen? No tulosta ei oikein tullut, mutta... Niin, no pitkähän se näytti ihan okolta, mutta sitten tapahtui asioita ja näin. Itse pelasi sen -4 ja se on ihan semmonen perus talvella, johon on tyytyväinen. Mä en tiedä, paljon mä pelasin, mutta pelasit nolli. Mut joo, kiitoksia kaikille, kun katsoitte tähän asti video ja tykätkää videosta ja kommentoikaa ja tilatkaa se kanava. Koska 3000 tilaajaa kun tulee täyteen, niin pistää sellainen kiva, koitaan saa kunnon iso giveaway siihen sitten pystyyn ja kaikkea kivaa muutakin settiä tulossa, joten pysykäähän kanavalla ja tilaakaa ja kertokaa kavereille ja jakakaa ja tehkää mitä vaan. Mutta onko Rudilla vielä sanottavaa? Jos tuutte heittämään, niin laittakaa kerrospukeutuminen. Täällä on kylmä. Vitun kylmä. Ja tilatkaa Eero vahvasti. Joo, tehkää näin ja hei, näkemisiin seuraaviin videoihin. Morjes!